lanit on lanitettu ja meikäläinenkin on matkalla himaan. Tässä nyt vielä 2 tuntia 9 minuuttia. Pimeä hommiksi, hämärä hommiksi menee. Aika hämärä hommia noin lanien pelikin kyllä, ei siinä, vaikka oli vittu cleanest Jarvan. Cleanest. Mut ei riittänyt. Noksuksen Rift oli vaihtunut Demacian Riftiin, se nyt ei auttanut hevon vittua se yhtään ketään. Vaikka oli Justice. Ei tarjoltu Justicea tarpeen, vaan kuinka yritettiin, mutta nää on näitä. Itse laittaisin kyllä kikkarin piikkiin. Kaikilta muilta oli niin saatanan cleania suorittamista taas jälleen kerran paitsi kikkarilta, mutta ei se mitään. Katsotaan minkälainen video saadaan aikaiseksi. Oliko sillä viime videolla 30 näyttökertaa, niin siitä teille 30 taas materiaalia. Jodi! On lähdetty ajaa lanipaikkaa kohti ja Seinäjoen kautta pitäisi mennä ja sitten Tampesteriin ja tulihan tässä nukuttua joku, en tiedä tuliko ihan 4 tuntia, mutta 3,5 tuntia ainakin, niin kyllä sillä nyt jaksaa taas mättää sitten jonnekin 6 asti aamulla ja seuraava 3 päivää siitä. Mutta en mä tiedä, mä palailen taas sitten varmaan lanipaikalla joskus 3 maissa ja katsellaan kun rupee kierrokullit taas saapuun paikalle, niin saadaan kontenttia. Tänään tulee itse asiassa, ei tänään, kun huomenna. Huomenna tulee sitten myös uusi kierrokullilainen, niin sitä päästään jännityksellä sitten odottaa, että kuka se on. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin. Sen verran piti vielä ottaa kameraa esiin, että aika rapee keli. -20. Toivottavasti ei joudu lanipaikalla enää lumitöihin. Voipi tulla kylmä. Mutta joo, kattellaan sitten kun päästään mätölle. Ei siis näköjään puolet kontentista tulee tästä menomatkasta, mutta nyt on 22. Sitähän muuttuu koko ajan vaan rapeammaksi. Mikä logiikka tässä on, että kun ajaa etelään päin, niin pakkanen vaan kiristyy. Mä lähdin, niin oli 15. Pääsen Tampereelle, niin siellä on varmaan -35. Kohta muuten tulee mittarinkin 20 000. Rupeaa olemaan loppuun ajettu. Se ainakin käytiin! Mitä helvettiä? Pääsee laneille. Woo! No niin. Olen lanimässyt haettu. Mr. Milkman. Ja huomasin tässä lopussa, että pitäisi varmaan jätkillekin ottaa jotain. Otetaan mukaan. Tää painaa. Autovili kantaa jätkien ruuat. Tää on varmaan 10 kiloa. Ei mitään, otetaan sekin mukaan. Piti tulla tähän parvekkeelle hetkeksi aikaa chillaan samalla kun kävi hakemassa kamat laneja varten ja tuli tässä samalla ilmatieteen laitokselta ilmoitus, että ei olekaan Tampereella -35 niin kuin pelättiin, vaan sen sijaan säätiedotteessa oli luvassa helvetinmoisia LP-sateita ja rank-appeja, niin kyllä kuulosti mun korvaan ainakin aika hyvältä, että semmoista pientä junglediffiä niin kyllä lupas siihen, mutta muuten antoi ymmärtää, että on aika varmaa toi LP, että kyllä niin kuin elon pitäisi tänään haistaa ja itse asiassa kun tähän parvekkeelle tuli, niin jumalauta se muuten haisee, jumalauta se haisee. Nyt on kyllä jo vähän niin kuin kiire päästä mättään, kun käsi tärisee. Jumalauta se tärisee. Ei mitään, mennään mätölle. Lanipaikalle päästy ja tässä huoneessahan tosiaan pelattiin viimeksi niin kuin tosi fanit varmaan tunnistaa. Tää on nyt vähän kaauksessa. Mutta se ei haittaa meitä, koska nämä pöydät
pitäisi anyway siirtää tänne alakertaan tällä kertaa, kun oli semmonen plääni, että pelaillaan täällä. Otan vähän musaakin soimaan, testasin toimiiko meidän musavehkeet täällä alhaalla, mutta hyvin pelaa. Hyvin pelittää, niin tähän sitten varmaan pöytiä riviin, niin kuvaillaan taas seuraavan kerran sitten miltä rupeaa näyttää, että onnistuuko vai meneekö ihan päin persettä niin kuin yleensä menee. Mutta joo, tänä vuonna meillä on kuulemma intro-biisi, kun jengi saapuu paikalle, niin kohta tulee Fabio ja Valtsu, niin siinä on niiden introa. Mä en kyllä tiedä, mikä nyt sitten varsinaisesti oli meikäläisen intro. Siinä on mun tietokone. Ei oo häppönen, mä taas nyt pelattu. Ja tosiaan käyty ehkä itsellekin kehitellä joku intro, mutta kohta saapuu runkkarit paikalle, niin tää otetaan täysille. Ja en tiedä sitä, kun kikkari tulee, niin pitää etsiä jotain, mikä viittaisi Jungle Diffiin, mutta kahtellaan, kun pojat on 5 minuutin päästä perillä. Nyt kuuluukin ropinaa pihalta sen verran, etteköhän tänne joku on saapunut. Kyllä. Mr. Fabs. Jumalauta, kun tulee keuhkosyöpä, kun tulee Tampereelle. Perussetit. Tiet rakennettu kai helvettiä ja ihmiset ei osaa ajaa ja ne valot kestää 24 vuotta. Se pitäis käydä Vaasassa kuule. En mä sinne halua. Niin. Paha mieli, kun mä näkisin mun Nissaninsa. Suomen ruottalaisena. Näin on. 5 valintakin. Joo. Parempi se sun J-mail on. Ei se haittaa. Mä otan aina alhaalta täysille, niin kyllä se siitä. Ei mitään, ekat sankarit on saapunut ja sitten odotellaan. Kumpi tulee nopeammin, kikkari tosta naapurista vai Huse Forssan perseestä? Jos veikkataan, niin Huse tulee. Eiköhän Huse tuu nopeammin. Kikkari asuu lähempänä, pieni työ tulla. Aina vikana paikalla. Aina sama mies. Ei se mitään. Oh shit! Huse! Aika samaan aikaan kun tuo. Huse! Pitää ohjeistaa sille parkkipaikkaan, jos se meinaa tonnekin ihan perseeseen jättää. Kyllä se ne vittu varmaan muistaa tähän. No katsotaan, se veti niin kovaa ohi. Onko se niin lyhyt, että se ei näe tuolta Volvo ison rätin tähän? Se voi olla. Eikö sillä ollut semmonen lastenpenkki siinä punaisessa pahalaisessa? Oliko leki? Oli varmaan joo. What's up? Mä otin tärkein. Se huomaa joo. Sponsorina Heineken. Heinekeni sponssaa nää lanit. Teidän uusi sponsori Heineken. No, Husen tunnarista tuli nyt kans sitten Matti Nykänen, kun tuli niin samaan aikaan. Kikkarille... Pitää laittaa kun AI-biisi. Siis kikkarille laitetaan joku Divios-biisi laitetaan sille. Joo, ei siinä. Otetaan Huse kantaa kamat sisään ja mennään kantelemaan näitä vitun fucking pöytiä. Katsotaan se hinta. Suuri Otetaan tärkein operaatio talteen. Mä voin ohjeistaa teille mihin saa sitten, voi tehdä koko lavan kerralla tänne. Sinne kyllä nyt, sinne mahtuu kyllä, mutta jos haluaa tänne tuoda, niin tää on ihan vitun kylmä. Mä vein tänne omani. Onks siellä niinku pakkasta? No ei nyt ihan, mutta ei tää kyllä kaukana oo. Ottanut lattiaa kun kokeilee, kun tonne kävelee. Mä oon mun toisella laatikolla, sinne niin pysyy hyvää. Niin. On tää aika kylmä. Dumppaa vaikka tohon sen lavan, kato tohon maahan. Tonnekin täältä, jos ne pysyis Mä heitin tohon omani ja se tossa on vähän ylimäärisiä osia janoja. Saimaan kusta. Saimaan pissi. Näin on. Musta mies tuli. Hyvä jatkonoikka. Riittää. Ei riitä. Miten niin ei riitä? Voidaan me kokeilla, mutta en usko. Ei vittu, mulle riitä. Mulla on vielä lisääkin tossa. Pieni. Ok. Jatketaan toisella toisia. No vittu niin siinä kai sitten käy.
kierros. Joo. No niin, sit mä oon lisätaloa. Niin farssi, että Kikkari ei saanut edes sisääntulobiisiä. Just kommentoin, että oli niin farssi, että Kikkari ei saanut edes sisääntulobiisiä. Vittu Junne dipsaa. Niin tää on siis viitti, mistä sä puhuit vai? Ei oo se tuhottu. Ei, nuut täällä vaan. Tossa voi vetää sikeet ilman, että tota edes avaa. Joo, ei mun mielestä se tolleen. Niin kun toi on ihan vitun ryypätty kuulemaan, että sitä ei kannata avata. Jotain mulle sanottiin. Sitten täällä on Valtsulle hyvää fasiliteettia. Täällä on hotellihuone. Järjestetty teitä varten. Sitten mä ajattelin mennä veteleen tänne, mä pääsen omaan rauhaan tänne. Mä menen guunaan tänne. Guunaukset on kaikki suunniteltu. Mikä tää on? Setuppi on kasattu. Se on lähtö. Gang. No, nyt ei tarkenna enää, mä laitoin ton peukun. Tää tarkentaa vaan Valtsuu. What the fuck? Meidän karakteri. No, niin no. MVP. No ei se mitään. Sitten tää on vaan pikseli, kun tää tarkentaa vaan Valtsun päähän. Valtsun pää sätii. Tätä quality contenttia. Ei mitään. Mätöllee! Joo, vittu Windows-päivitykset, kun muuta ajat mättää. Ei saatana. Who is this dude? Brrrr, helikopteri! Junlediff. Helikopteri! Junlediff. Aina. Siinä on Junlediff. Aina. Mihin täällä pitää mennä tällä kartalla? Mennään tänne. Ei saatana. Joo. Ei. Ai saatana. Kun jaksa kuunnella, ei jaksa kuunnella näitä. Ei varsinkaan tätä Kikkaria jaksa kuunnella. Junle Diffi sattuu sieluun liikaa. Ei enää pysty. Mä näen himaa. Ei oo lavaa. Oi. Valtsu repii. Se ei kestänyt sitä. Ei oo ihan. Oi! Ei komee! Mä häviin! Vittu mitä mättöä! Tää ei ole hyvä. Muistakaa, kun et saa veissaan, niin se on mennyt. Ei mitä vittua! Kikkari oli! Vittu 500 HP! Eikö se ollut Minähän on Tapio, Kikkarille häviöllä. Tuleeko nyt comeback? Tää on ihan vitun noloa. Tulees comeback? Mulla ei oo lagaa. Laga. Ei saa lyödä ennen ekaa minionia. Aura varmaan saata voita. Mun heikkous on nää minionit. Mä en voi olla lässittämässä näitä, vaikka ne ei tehtäis mitään. Mä en pysty siihen. Eikö se yksi vastaan... Niin XP-liidi, ja eikö se yksi vastaan ykkössä voita 100 minionilla? Kato, vedät vaan 100 farmia. Oi. Kikkari vittu outplay! Oi! Nyt saa. Nyt on vittu mähinää. Ja takaisin. Se on lyödä vedettyä jälkeen. Toinen saa apun näin. Saa parempi pelaa. Saattaa, HP saattaa. Fabio ei tarvi HP:tä onneksi. No! Miten tossa tapaa? Mitä vittua? 2-0! Mitä paska pelaa? That's what happened! Seuraava Jasu! Niin vittu! Seuraava Jasu!
2-0 kikkarille. Nyt on Vibe Redemption Arc. Mä oon geeniä. Tää on sulle ilman legit. Meillä on tää Farmin 1v1, siinä on hyvä. Ei Timo saatana oli tuttu. Kikkari näistä päähiilet. Ei tähisee, se on niin vittu jälkeen. Vittu selän! Nyt on kyllä sekaisin. Igor! Mun puhun tohon Pimpo, ei vittu mä tapaan itteni ihan oikeesti. CS liikaa tämä. On sekin jotain. Meillä on yksi peli kestänyt näin kauan, koko seriassa meni jotain. Kauaa. Ota vittu vääntöä. Loppu sekin vittu kesken. Jos pelaatte 0-10 PowerPoint Championia ja edität siellä. Tai se on sitten 100. Se on vittu 100, jos se menee 100. Mä sanon, että se on, jos tulee 100 CS, niin se on rematsi eri champeille. Pakko tänne vittu mättää saada ilman. Niin me vähän mättää. Mm. 2-1. 2-1. Seuraavaan sit mä... Set Magic. Niin sä häviät jokaisen tradeen, jos sillä on creepit sun takana. Tai siis sen itsensä takana. Siis mitä siis? Kriipit takana, häh? Niin setillä pitää olla kriippejä takana, kun se että vihollisen se tunaa se. No silloin se ees tunaa, muutenhan se vaan pullaa sut. Niin, siis eessä. Niin eessä siis nimenomaan. Joo, siis mä menin tuplautumaan. Ei. No Vaavilla tiukat paikat kyllä. Mitä tapahtuu? Kukaan ei tiedä vastausta. Nyt on kyllä. Nyt on tiukkaa vähän. Joku voisi jopa sanoa joo, että on tiukkaa vääntöä. Ulti cooldowneja odotellessa. Seli passi kusettaa molempia. Vuoron perään se passi kusettaa. Se on pitkiä pelejä. Tässä tulee crossneet vai se tulee leveä. Vähän visi. Kikkari! Tää on mun hautajaisbiisi nyt. Tää on mun hautajais. Tu se repii. Mä heti huomasin, kun vittu äijät tuli
Vittu, sä olet hypätty se mun snowballikin päältä, niin sä voitit ton. On play. Report feedback. Report feedback. Kikkari sai vittu bänni, kun se hävis. Interesting. Mä vaan osaan näitä melkein näitä minioneista liikin. Ai vittu! Tuohon olla. 3-0. 3-0. Eli mä oon paski. Legendaarinen Day 2 vlog. Onks tukka hyvin? Aina. Joo. Tekis mieli sanoa, että pelit on hävitty sen takia, että Jungle Diff, mutta voi olla, että topissakin on ollut semmoista pientä inttiä, mutta ei se mitään. Kyllä tästä vielä kääntyy ja seuraavaksi vähän ruokaa naamariin ja kaljaa koneeseen. Et sitten kun Huse on saanut sen noin 12 kaljaa sisään, niin kyllä se rupeaa tapahtumaan taas, mutta pientä diffaamista topsidella. Toki Junglessa myös, ei se puutu ikinä mihinkään, mutta kyllä he tästä vie. Joo, sitten tänne Sex Dungeoniin, missä rasvataan Berserk Reikiä. No niin. No, täällä on toi Scream Revive huone Tilted Donkeysille. Tää katsotaan näitä Screameja tästä leffateatterista. Ja sitten se, joka performaa kaikista huonoiten, niin joutuu ottaa aika tiimijäsenet perseeseen tässä. Se on vähän unlucky sille. Jostain syystä Roope on yleensä se, joka on tässä ihan perse pystyssä aina. Ja sitten pelaaks tahalleen väärin sen takia, mutta... Juh! Kontaktini. Mister Soijapoika Fabio sanoi, että on liian kuuma tuolla lanihuoneessa, niin tämä on vaan se ikkuna, mutta eihän se perkele auennut, niin se pitää mennä työntää ulkokautta. Muuten jää kahva käteen. On voinut pihavalokki toki laittaa, mutta ei ole laitettu. Joo, nyt se kuulostaa. Joo, on se auki. No niin! Kuka vittu? Mitä sä haluat? Makkaraperunat vai? Joo, makkaraperunat sillä vitun fucking sulatejuustolla vai miten se on? Joo, 5,50, mut sulatejuusto on eurolissa, niin 6,50. Otatko Pepsi Max? Joo, Pepe Maxi. Joo, tänään tarjous, että saa eurolla Pepe Max. Eikö se olekaan 94 4,50? Joo. Ja bonusdiilinä kevyt täysmaata 20 senttiä. Joo, otetaan mukaan. Joo. Mä olin meidän tähän venailee, on vaan vitun kylmä. Tätä pidetään vähän aikaa. Joo, ja sitä vitun guee mä tuun sinne. Mä haluan, että peli on vittu alkanut, kun mä tuun sinne. Nyt taas on näitä. Mä oon hyvä. Nyt sä oot näkenyt vittu minioneita. Mä takkasin sulle tosta tommosen. Kyllä bro. Joo, kyllä tää on nyt menetetty tapaus. Tää on kyllä menetetty tapaus, kun Junlessa tulee aina vastaan Prime Chuck Norris ja omalla Junlerilla on Permablind, Teemo Guu vittu päällä, eli Permablind, niin ei tässä saatana, tästä touhusta ei kyllä voi enää yhtään mitään. Onneksi se Fugi tulee onneksi kohta, niin ehkä me voidaan yksi peli voittaa lanien aikana, niin... Joo. Mitä tapahtuu? Mitäs siinä? Wait a minute. Vedä vähän vastaan. Tällainen vastaan. Onko ne? Corporate Mundo oli siinä.
3. Puutuu käsiltä. Jep, sama. No niin, turpa kiinni nyt. Turpa kiinni nyt. Mä oon tottunut. 3, 2, 1. Tapahtuuko tässä mitään? Vähän lähtee. Ei se antaa mulle vaan vähän. 100 siima, tonnin sen. Vittu. Paskaa. No ihan paskalla oikein. No meni. Nyt. Toi oli huono. Jumalauta. Ai, vedä. Jumalauta! Kyllä se jumalauta. Antaa mennä vaan. Anna mä taas vääntän ensin tää vielä. Ei, pelatkaa hetki, älkää vielä. Pitää ottaa olut. Kukin kättäisi liikkuu kukaan taloon. Ei sitten kukaan. Tää pysyy tässä näin. Noniin. Anippa vähän täydet. Se on vittu kone! Outdamaged. Mitä vittua? Nää äijät ei saa pelaa ihan oikeesti, ottakaa mua. Mä oon plus 1000 LP näistä muista. Kikkari, siis tää on oikeesti aika noloa, mut Kikkari on ainoa näistä muista, joka pelaa tällä hetkellä. Mutta ainoa problema on se, Ja mä en pelaa vai? että Kikkari on ainoa, joka pelaa, mutta ainoa problema on se, että Kikkari ei juonut mitään. Koko ajan. Mulla on se videolla yksi pro-tippi. Jos pikkaa urkotti aina singeri. Se on vitu hyvä pikki. Siinä kuulitte. Mutta niinku tälleen high-elo pelaajana voi sanoa, että me ollaan ihan kusessa. Mä en ihan oikeesti, Jalana supparas. Vittu kousen. Tuli! Toplift tulee! Easy! Noniin, Mä tuun! Noniin, Ikinä ei ollut näin kovaa sorttia. Ai vittu, tää on hienoa. Vittu mä tykkään, kun mä en oo pelaamassa täällä. Mä olin vittu jungleja vittu. Oli joo, tosi hyvä vittu. Mä oon bronze-hiiveä, tosi hyvä. Minä itken. Näytäs vähän tatseja. Oli tosi hyvä onni. Käyttää fucking Justice siitä mua. Let's go. Justice League. Ja Oi vittu. Justice! Kyllä oikeesti pidä näitä vittu turpaan! Pelaa mitä vaan muuta vitun paskaa. Mä vittu ihan oikeesti! Mitä vittua te teette? Ihan oikeesti! Victory! Mitä vittua? Laga. Defeat. Laga vittu. Tässä vitu risti. Huonot tuona. Elo haisee joo. Ikinä se aina. Mä oon ok, mennään peliin. Onks
Se minä spawnissa vai ennen? Ja ihan milloin vaan. Tuu siihen keskelle vaan. Siihen keskelle. Noniin. Jäät paikalleen siellä, niin Roope heittää ohjausläsän sun. Let me go! Ani vaan lobbissa. Päätäkää sen vitun sänkyyn, saatana. Tää on mukava patja muuten. Tää on ihan niin. On kalajääkin. Oot se kalajää? Mä kiitos, mä pysyn ihan hampaassa. Mä otin hyvää videoa. Materiaali. Se on viimeinen ilta ja ihan hyvin on ryypätty. Dekent. Puolet on jo nukkumassa jengistä ja lanit rupee olemaan ohi. Hävittiin tänään varmaan joku, en mä tiedä, 10-15 peliä putkeen. Ei oli se yksi voitto välissä. No, muuten oli ihan hyvä. Mutta näin on. Niin homopojat, lannit on ohi. Mitkä fiilikset? Äntäri nousi. Mitäs Roope ei eloterroristi? Ei, mä kärräsin täällä. Suomen cleanen jarva. Cleanest. Cleanest of them all. Vittu cleanest. Tässä Fugi, mitkä fiilikset? Ihan vitu hyvä. No niin. Mikäs puhelin tää on? Mitäköhän täältä löytyy? Hopping that with I got places to go. People to see, time is precious. I look at my Cartier out of control. Just like my mind where I'm going. The women, the shorties know nothing about clothes. No stopping at my Pirelli's on. Unlike my jewelry that's always on. I know the storm is coming. My pockets keep telling me it's gonna shower. Call up my homies, it's on and popping the night cause it's meant to be ours. We keep a fadeaway shot cause we ballin' and spittin' up Patron every hour. Look mama, I owe you just like the flowers. Serve you the truth with all that goodie powers. You spin my head right round when you go down, when you go down, down. You spin my head right round when you go down, when you go down. From the top of the pole, I watch her go down. She got me throwing my money around. Ain't nothing more beautiful to be found. It's going down, down. Niin, mikä se täällä odottaa kädenväännön häviäjälle? Ai vittu.